Pallo 2 voittoa Turussa kahdesta pelistä, aika jees suoritusjoukkueelta. Puhutaan tästä tämän päivän ottelusta, Kiekko Espoo kaatu 3-2, millainen suoritusjoukkueelta? Mun mielestä oli ihan hyvä suoritus, et paljon oli tunnetta pelissä ja päästiin hyvin luomaan paikkoja maalille ja mun mielestä oli hyvä peli. Oliko tässä vähän sitä latausta, että tiedetään kuitenkin hallitseva mestari vastassa ja yksi niistä päävastustajista ensi kaudella? Kyllä oli joo, että kyllä he huomasi, niinku, että molemmat ehkä halusi voittaa tuon pelin, niin oli kyllä hauska pelaa. Kyllä, jätkät taisteli hyvin ton lopun ja painettiin siinä koko peli aika hommia, niin hyvältä tuntui. Toinen erä oli sun osalta ehkä vähän rauhallisempi. Miten muuten matsi, miltä tuntui tavallaan heitä vastaan torjua? No toisen erästä oli pari maalia, mutta ei niin paljon pyöritty omissa, mutta ihan hyvin pysyi mukana pelissä ja pyrki toteuttaa sitä omaa hommaa, niin siinä se tulee. Millainen tavallaan, jos miettii sitä eilistä peliä ja tätä peliä, niin mitä juttuja joukkue teki hyvin? Ainakin blokkei hirveästi, että jengi heittäytyi kyllä näissä molemmissa peleissä tosi hyvin. Taisteli kyllä voittoja eteen molemmissa peleissä. Se on varmasti tosi hyvä merkki, niin kuin sanoit, ja maalivahdilla tietysti kiva juttu. Kyllä, se on kiva, kun otetaan blokkeja, se on helpompaa itsellä. Miten oma peli, ainakin katsomaan, näytti tosi hyvältä, miltä itse tuntui? Kyllä alkaa nyt tuntua paremmalta, ja hyökkäys päätyy, saa hyvin pidettyä kiekkoa ja luomaan maalipaikkoa, niin kyllä se tästä lähtee. Niin mitkä ne on ne tavallaan sulle tärkeitä juttuja, että mistä sulle tulee itselle se hyvä fiilis, että nyt homma toimii? Just siinä hyökkäys päätyy, kun saa sinne myllypyöriin ja luomaan paikkoa, niin silloin on niin kuin hyvä fiilis kentällä. Lefa ja Korhon kanssa pelasitte nyt tänään, mikä se työjako tavallaan siinä? No, siinä on kaikki painaa hyvin hommia ja Leiville koitetaan saada kiekkoa, sillä on hyvä laukaus ja joo, ne on hyvä kulmissa, niin siinä ehkä. Tästä on varmasti hyvä jatkoa eteenpäin, millä fiiliksiä kohti ensi viikkoa. Nyt levätään huominen ja ensi viikko uudet kujet ja kovaa hommia. Kiitos. Kiitos.